Ilonbileet on elossa ja käynnissä. Ja luetaan muutama päivä jatkoa. Mitä kävi sitten, kun koulu alkoi? Täällä olisi tämmöinen päivä nyt, kun 33. päivä reissussa ja vihdoinkin harkkoihin on päässyt. Eli päivän nimi, vihdoin harkat. Koulu meni hyvin, oli kivaa ja vihdoin pääsin koulun jälkeen aloittaa harkat. Tein jotain lattia ja puomi juttui. Kaikki oli tosi kivoi. Sain Goldschild joukkueen verkkaripuun ja leotardit tuli postis tänään. Sit mut lohkes hammas. Mä en edes muistanut tollaista. Mennään kuulemma näyttää sitä sit hammaslääkärissä. Skypeilin kotona, kun kävelin eka koulut kotiin, sit mentiin illalla ajelee Mustangil. Lydia ajo radio täysillä. Jotain Swedish House Mafiaa, se oli ihanaa. Sydän. Sit oltiin, siis en mä totakaan muistanut, että Lydia ajo Mustangia. Kyllä mä muistan, että siellä oli Mustangi jonkun aikaa. Mut joo. Kiva silleen lukea näitä, kun en mä oikeesti niinku tulee ihan tälleen uusia juttuja, mitä muistaa sitten. Jotain Swedish House Mafia, joo, se oli ihanaa. Sit oltiin iltamyöhään Chili's ravintolas äitin työkavereiden kanssa. Nyt nukkuu, huomenna aamulla on harkat, huutomerkki, XOXO, Reta. Sitten toinen päivä. Mä yritän lukea näitä nyt vähän nopeammin, kun tilaa muistikortilla. Niin. Katsotaan paljon ehtii. Lydian Marching Band -kisat. Eka mulla oli kolme tuntia gymnastiksia, oli rankkaa, mutta oli tosi kiva silleen. Opin paljon kaikkea ja osasin sen backhand spring. Vaikka cheeris joskus lensin naamalleni aina. Ani takaperin voltti vähän niin kuin tästä näin silleen, niin kuin silta ja sit siis sillä nopea. Niin nähtävästi sit opin sen ja lensin naamalleni aina. Sitten, joo siis vitsi. Voisikohan vieläkin oppii? Sitten kävelin koulun toiseen päähän, jossa autoin marching bandin shown valmisteluissa. Laitettiin Elvis-pukui kasaa, kun näitten esitys on semmoinen Coachella Eats Las Vegas. Illemman lähetti toiselle high schoolille katso kisoi, jos... Eskö mun suun ötäkkä? Lähti toiselle high schoolille kattoo kisoi, jos oikein muistan, nää voitti. Tai oli toki. Niillä oli kyllä tosi upea show. Sitten mentiin vielä Dominkaa hot tubiin, katsottiin TVtä ja nyt nukkuu ja käy nukkuu. Eikö se ole Reetta? Me ei nyt ehitä lukea enää kolmatta päivää harmii, mutta toi tämän viikon video. Jos olet ihmetellyt, niin noi aikaisemmat videot on ollut alkuvuodelta, niin nyt tälle viikolle tulee ihan ajankohtainen. Moikka!